tästä selosta ja kyllä henkeä välissä. Loppuottelu diskäyntissä, 58 kiloisissa. Red action! Tuossa matolla tuo sininen painija, jolle Petra hävisi tiukan ottelun välierässä. Hän on hänen kolmonen ja viime olympialaisten vitonen. Blue attack! Kova painija hänkin tietysti. Sen sijaan Azerbaidžanin Nedrevasta ei löydy, hänellä ei ole vielä merittejä, mutta siellä on hänen sarjassaan toinen kova painija, joka yleensä on ollut edustamassa, joten tämä on Nedrevallekin näytepaikka ja aika hyvin on nyt onnistunut, kun on finaaliin mies Red action! Ja näin, Soglova. Kun siinä pakottaa, niin Reivan matot. Off the fingers, flew open.
Ja nyt siis jaetaan